kaikki valveutuneet ihmiset. Mä olen Timo Eränkö, Lapinlahden linnut ja puujumalat orkestereista, ammatiltani sanoittaja. Ja ostin tosiaankin Esko Seppäsen tämän uuden kirjan, mutta en ole vielä ehtinyt lukea, koska rouvani nappasi sen. Joten mun tämän kirjaan vaan esitän sen molemmille herroille, Esko Seppäselle ja Hannu Taanilalle, jonka ääntä valitettavasti ei enää ole viime aikoina kuulunut Yleisradiosta. Se oli ehdottomasti mun suosikki ohjelmia, niin kysymys on seuraava. Miten on mahdollista, että Suomen suomalainen kapitalisti tyytyy pienempään voittoon kuin ruotsalainen kapitalisti? Eli miksi suomalainen kapitalisti alistuu siihen, että euron johdosta hänen voittonsa ovat pienemmät kuin ruotsalaisen kapitalistin voitot? Jos kuulee hyvä. Siis eurosta. Suomalaisten riittää kyllä vähempikistä, kun se on verotonta sinne. Veroetuoikeudet lisäävät suomalaisten kapitalistin tuloa varmaan ruotsalaiseen kapitalistiin verrattuna. Näin mä sen arvioisin olevan. Kuitenkin tässä tilanteessa pitää kehittää ajatus täydellisesti käyttöön tästä omistuksen kilpailuttamisesta. Kilpailutetaan omista, kuka suostuu omistamaan kaikkein halvimmalla. Ja vielä määräaikainen omistus voidaan laittaa sitten kilpailutuksen kohteeksi. Sitä alistus on tasa-arvoa. Tämä on Hannu Taanilan bravuriidea vuosien takaa. Mä kyllä lämpimästi kannatan tätä periaatetta. Kilpailutetaan omistus samalla tavalla kuin kilpailutetaan työntekijöiden palkka. Mulla oli tietoa siitä, mitä sä sanoit suomalaisten kapitalistien voitoista verrattuna ruotsalaisten kapitalistien voittoon. Kannattaa muistaa se tietysti, että Suomen kansantalouden volyymi kaikilla tavalla mitattuna on ehkä vain puolet Ruotsista. Ja Ruotsilla on vielä semmoista, mitä Suomella ei ole. Kysymys ei ole koko erosta, vaan Ruotsilla on myös historia. On toisen. Se on myös voimavara. Sitten on tietenkin se, että kun Suomi meni Eurooppaan, niin kuin toukokuulla 41 edellisen kerran, niin se tarkoittaa sitä, että jos me katsomme nyt talouksien kilpailukykyä, niin Ruotsillahan on oma raha, sillä on oma rahapolitiikka. Suomi on nyt uudessa Euroopassa toisin kuin Venäjä, Ruotsi, Tanska, Norja ja Englanti. Ja Islanti. Ne eivät myös edelliselläkään kerralla eivät olleet Euroopassa. Ja jos mä katsomme nyt mitä tämä euro tekee, niin tällä hetkellä on semmoinen tilanne, että itse asiassa Saksa nauttii devalvaatioetusta. Siinä on suhteellinen devalvaatioetu ja Suomi on pakosta siirtynyt, koska Suomi on pieni ja syrjäinen. Suomi on siirtynyt Suomen kannalta euro on revalvoitunut. Ollaan siinä samassa vahvan markan politiikassa rysässä, mihin Koivisto meidät johdattiin. Josta oli pakko tulla sitten ihan ryminällä alas. Mutta Ruotsilla on sitten monta semmoista etua, mitä Suomella ei ole. Ja yksi kaikkein tärkeimpiä etuja on se, että Ruotsi ei ole Euroopassa. Siis siinä, mitä ne sanovat, idiotit sanovat Euroopaksi.
kyllä kruunullutkin on merkityksessä. On, sitä mä juuri tarkoitan. Niin. Okei, ja sulla oli. Ja ne, jotka eivät saaneet kirjaa, niin voivat tämän uuden version 20, laulu 20 perheestä, niin sanat sitten ottaa täällä maksutta mukaan sun tiedonantoja lehdistä. Joo, niin minkä näet syynä siihen, että tällaiseen veronkiertoon ei suhtauduta niin vihamielisesti kuin siihen, että kun näihin työttömien saamiin sosiaalitukiin? Poliitikkona sanoisin, että hyvä kysymys. Kyllähän se niin on, että hegemonia yhteiskunnassa, tiedonvälityksessä, mediassa on tällä puolella veroetuoikeuksien saajien puolella. Ja siinä mielessä tämä on aika looginen kysymys. Eli suurituloiset rikkaat nauttivat yhteiskunnan suojelusta. Te nauttivat myös sitä, että heitä ei ole henkilöity. Poliitikot ovat henkilöityneitä. Poliitikot tunnetaan, tiedetään. Heistä voidaan löytää jopa syyllisiä. Vastuuta ei ole epäsaikana antamaan. Nyt mä pidin tärkeänä, että henkilöidään myöskin nämä rikkaat ja suurituloiset. Ja niin kun tiedämme, että ketä he ovat, ja niin kun helppo kätkeytyä semmoisen maskan, jos ei tiedä, ketä he ovat. Se on vain joku joukko, jolle kasvoja tähän saakka näistä uudista rikkaista. Kun nämä uudet rikkaat ovat saaneet kasvot, kun olen antanut heille kasvot, mä luulisin, että sillä on semmoinen vaikutus, että myöskin se tekee heitä inhimillisemmäksi sillä tavalla, että joutuvat samanlaisen kontrollin piiriin kuin ihmiset yleensä joutuvat yhteiskunnassa. Ja tässä mielessä toivon, että tämä henkilöiminen palvelee ei sitä vain tirkistelyä, vaan myöskin sellaista suhtautumista siihen, että heitä ei pidetä harmaana massaa, jolle kuuluvat jotenkin etuoikeudet, vaan ne kuuluvat nämä etuoikeudet yksittäisille ihmisille näille veroporsoille. Nyt ei ole ainakaan mun silmiin osunut käsiä yleisössä, nostakaa uhanne rohkeasti sieltä ja täytyy tuoda tätä tiukkaa. Mitä astitte te lähinnä? Marjotta Lauria, yksi pieni tuollainen kutsu mummeni vaan, joka ihmestyi tätä maailman myllerrystä. Ja mä tässä mietin, että miten suuri osuus on tällaisella vanhoilla myyteillä, jotka vaikuttaa ihmisten tajunnassa. Esimerkiksi mun lapsuudessa, kun mä vietin koulun loma-ajat mummolassa, ihan pienessä, mutta kuitenkin kyläpahasessa, jossa oli työväentalo, missä mun demarit isovanhemmat käytti mua kaikenlaisissa juhlissa. Ja vanhemmat olivat ilmeisesti kieltäneet puhumasta mulle politiikkaa, että mä olin varmaan toisella kymmenellä, kun mulle selvisi, että isovanhemmat ovat jonkin puolueen jäseniä ja siksi heille tulee Suomen sosiaalidemokraattinen leikki. Mutta siinä kun käveltiin mummoista työväentalolla, niin puolimmat tässä oli järjestötalo, semmoinen kaamea, pelottava kommunistien pesäpaikka. Ja tämmöiset asenteet, jotka niin kuin pikkulapsi imii tällaisessa täysin epäpoliittisessa kodissa. Niin, tämä vaan jotenkin yhdistää tuohon, että presidentti Sauli Niinistön mielestä amerikkalaisilla ja suomalaisilla on yhteiset arvot. Niin, mikä merkitys nimenomaan tällaisilla ei-tiedostetuilla arvoilla on siinä, mitä pidetään niin kuin hyväksyttävänä ja semmoisena niin kuin ei minä radikaalina tässä yhteiskunnassa. Sitten minulla olisi toinen kysymys, jota olen yrittänyt kysyä silloin, kun on ollut jotain enemmän oikeistolaisiakin poliitikkoja paikalla, mutta vastausta en ole saanut. Että kuka siitä saa rahaa taskuunsa, kun pidetään miljoona suomalaista köyhyysrajan alapuolella? Tai yleensä, että aina on se sellainen kurjien, kurjasti toimeen tulevien ihmisten
siellä mitään tolostin, että opiskelen, mutta kuvittelisi, että jos huonoiden pärjäävät ihmiset eläisi semmoista kohtuullisen mukavaa elämää, jossa tulisi toimeen ja jos pikkasen varaa miettiä, että pistääkö rahat asuntosäästötilille vai ulkomaanmatkoihin ja kellään ei olisi semmoista puolta joka päivä toimeentulosta, niin eikö silloin voisi nekin, jotka haluaa tienata rahaa, niin saada ostovoimaisesta väestä paljon enemmän irti omiin taskuihinsa kuin... No, mä ihan viko kommentin tuossa, kun sä Kasimin äänruutin näitä veroparatiisitilejä. Tilejä, että mä kun sattumalta joudun käymään yhden kerran tai kaksi kertaa tuolla Valtiontalouden tarkastusvirastossa noita puoluetilirätinkejä esittelemässä. Ja tämä VTV:n päällikkö Pöysti joskus kertoi siellä varoittavana esimerkkinä, että he löysi keskustapuolueen kassakaapista kirjekuoren, jossa oli seteleitä ja kysyi, että mitä ihmeen seteleitä täällä kirjekuoressa on ja kukaan ei tiennyt, mitä ne on. Ja Pöysti kertoi, että Suomessa on semmoinen laki, että jos on, että se muistaakseni virasto löytötavara, niin sitä ei noudateta niin kuin löytötavaralain mukaan, vaan että se virastolöytötavara kuuluu valtiolle. Eli valtio saa sen ja valtio otti sitten sen keskustan kassakaapista sen kirjekuoren, jota ei kukaan tunnustanut omakseen eikä tiennyt. Niin mä kysyin Pöystiltä sitten, että miten tämä Kasimir Enroutin tapaus, kun sillä oli veroparatiisissa tili ja se vannoja vakuutti, että ne ei varmasti ole hänen sinne tallettamiaan rahoja, eikä hän tiedä yhtään kenen rahoja ne on, että eikö tämän virastolöytötavaralain mukaan ne kuulu sitten niin kuin tulouttaa valtiolle, niin se pitkään se Pöysti mietti sitä ja putsaili, mutta sanoi, että ei sitä ilmeisesti voi soveltaa tähän, koska ne tasan tarkkaan tiedetään, kenen rahoja ne on. Ne ei ole löytörahoja, ne on varmasti Enroutin Kasimirin rahoja, koska ne on siellä sen tilin. Mutta jos vähän niin kuin muut vielä miettii, me lopetellaan tätä tilaisuutta tuossa 9 kieppeissä, että kannattaa nyt kysyä, jos meinaa ehtiä ja samalla kun kierrätän tätä, niin Eskolle heittäisin yhden kysymyksen, että kukaanhan ei tiedä paljonko rahaa on niissä paikoissa, joissa sitten ei tarvitse, joista ei tarvitse verottajalle ilmoittaa ja jossa käytetään näitä erilaisia veroparatiiseja hyväksi, mutta onko sulla joku arvaus, että paljonko tämmöistä suomalaista rikkaiden rahaa, mitä suuruusluokkaa se on, joka ei sitten millään tavalla tallennu näihin lukuihin, joita kirjassakin esität. Mutta pääseksä vähän tänne päin tähän yllä? Tosi varmaan mun ääni kantaa kyllä. Eli mä työskentelen lasten parissa ja nyt on ruvennut näkymään se, mistä sä Esko sanoit. Eli se, että syntyy näitä yksityisiä toimijoita. Ja sekä koulumaailmaan että sitten iltapäivähoitoon, päivähoitoon. Sitten kun tulee isot ongelmat, niin sitten nämä lapset on yhteiskunnan sylissä. Et mikä olisi sun se semmoinen konkreetti tulevaisuuteen tähtävä, niihin lapsiin tähtävä juttu? Mitä meidän kaikkien pitäisi nyt tehdä, että ne hoivapalvelut ei luisuisi siihen yksityispuolelle, jossa aika isosti mun mielestä toimii kansainväliset yrityksestä. Mitä meidän pitäisi tehdä? Mä tässä vaiheessa reilua antaa Eskolle jo mahdollisuus kommentoida ja vastata, mutta vielä ehtii pyytää puheenvuoroa, nostakaa vaan kättä. Suomen terveydenhuolto ja hoiva on osittain ruotsittunut. Eli se on suurten ruotsalaisten tuommoisten rahastojen käsissä ja omistuksessa. Ja siis siinäkin ulkolaiset tulevat hoitamaan Suomessa hoivaa ja terveydenhuoltoa. Ja mitä tulee näihin lasten hommiin, niin minä en antanut lastensairaalaan yksityisen lastensairaalaan tai tähän rahankeräykseen rahaa. En minäkään. Ja tämä oli mun vastaukseni siihen, että yhteiskunnan tulee hoitaa lasten terveyttä
lastensairaala yhteisillä verovaroilla, eli sitä voidaan niin sanotusti laskea kansanvaraan tässä, koska kansa se on niin kuin hyväntekeväisyyttä. Mä en tykkää hyväntekeväisyyteen perustetta sosiaaliturvasta. Sitten mitä tulee tähän arvoihin, niin meillä on kaikki luterilaiset arvot. Suomessa nyt tulee hassumpia verrattuna katolilaisiin arvoihin. Ja tässä mielessä kyllä mä kannatan tämmöistä arvojen huomioon ottamista tässä yhteiskunnallisessa toiminnassa tärkeänä, se, eli elintärkeänä seikkana. Ja sitä piilovaikutusta, joka niihin liittyy, niin pitäisi tutkia. Se on niin kuin toisenlainen kysymyksen asettelu sitten. Ja sitten mitä tulee tähän ydinkysymykseen arvioista, niin mahdollisuutta arvioida hallintarekisteriin sijoittuvia suomalaisia yrityksiä. Tässä mielessä en osaa vastata siihen kysymykseen, eikä ole valistunut arvioita. Miljardista puhutaan. Mä anteeksi, sikannun kysymykseen, tai sikannun siihen, että täällä puhutaan yhteiskunnasta. Perkele, olkaa nyt jumalalta tarkkoja. Lauri Ihalainen, joka on siis demaria hyvä ja tarkoittava, oikein viisas. Björnbergillä lopetutettiin Myllykosken tehtaat. Ja Myllykoskelle syntyi työttömyyttä. Nimittäin palkkatyöttömyyttä. Aina kun puhutaan työttömyydestä, pitää muistaa, että se on kapitalistista palkkatyöttömyyttä. Olkaa me tarkoja. Niin silloin Lauri Ihalainen sanoi, että yhteiskunnan pitää tulla irtisanottu palkkatyöläisen taas, että yhteiskunnan pitää mennä apuun. Ei yhteiskunta mene apuun, vaan yhteiskunta panee valtionsa apuun. Pitää muistaa, että myös Sauli Niinistö ja Jorma Ollila kuuluvat tähän yhteiskuntaan. Kysymys on siitä, että mihin yhteiskuntahan luo itsellensä valtio. Ja kysymys on siitä, mihin me sallimme valtiota käytettävän. Ei yhteiskunta ole lopettanut pääomatulojen verotusta, vaan valtio on se, joka toimeenpanee. Heittäkää helvettiin se yhteiskunta. Yhteiskunta on siis kaikki äärutitkin ovat tätä yhteiskuntaa. Mutta kysymys on siitä, minkälaisen valtion me saatimme. Ja täsmänimi on valtio. En ole väärässä, mikä ei ole mitenkään yllättävää. Leo, tuu vähän lähemmäs. Tuo Hannun kommentti oli aivan oivallinen ja ikävä vaan, että nyt tässä just tämä englistutkija on poissa, joka olisi voinut jatkaa tätä polemiikkia valtion luonteesta ja olemuksesta. Tämä on niin oleellinen asia, mutta se minkä minä niin ajattelin tuoda esiin niin ihan vaan heittona, niin tämä todellisuus, talonpoikaismiehti, ja siitä kun mennään Antonio Gramsciin, niin sitten tähän hegemonian käsitykseen. Se, että mitenkä paljon tämmöisillä ideologisilla asettamuksilla, jotka liittyy niin yhteiskunnan sen valtion koneista niin hallitsemiseen, niin sillä on oleellinen tekijä, ja siihen liittyy tämä, että miten niin kuin tavat ja uskomukset ja olettamukset vaikuttavat niin ihmisten käyttäytymiseen. Niistä yleisistä jutuista, jotka niin yleisesti hyväksyttyä, niin niistä pitää nähdä se olemus. Ja kun se olemus nähdään, niin silloin voidaan niin suhtautua oikealla tapaa ja tehdä oikeita johtopäätöksiä. Ja edelleenkin minä olen sitä mieltä, että ammattiyhdistysliikkeen tehtävänä on taistella tämän huonon tulojako kehityksen osalta silleen vaatimalla lisää liksaa lyhyemmällä työajalla. Kiitos. Nyt ei ole puheenvuoroja pyydetty, joten vai haluanko Yki sanoa tähän väliin jotain vai annanko suoraan Eskolle viimeiset kynnäykset ja tämän järjestäytyneen keskustelun loppupuheenvuoro, ole hyvä. Ja loput kirjassa. Joo, kiitos.
erityisesti Eskolle, mutta myöskin kaikille muille. Me oltiin nyt ensimmäistä kertaa täällä ja kumppilan kanssa on sovittu, että voimme jatkaa myöskin. Eli kuukauden ensimmäisenä maanantaina maanantai-klubi jatkuu ja Irenelle ja minulle voi antaa hyviä vinkkejä seuraavista keskustelujen aiheista tai esiintyjistä. Ja täällä on jo ensimmäinen käsi pystyssä. Olkaa hyvä. Nyt mä herätän siis sun selkästäkana junttaan sua vastaan. Kutsukaa tänne Heikki Talvitie, Suomen entinen Moskovan ja Tukholman suurlähettiläs, erittäin viisas ihminen. Venäjä. Ja voitaisiin Heikin kanssa puhua siitä, että mikä on tuossa ryssässä, kun ei se perkele suostu hyökkäämään Suomeen. Mä suosin, että kannatan Heikkiä. Se on mulle Keravalla tämän tunnilla. Nyt 17. päivä. Tulkaa sinnekin sanankuuloon. No niin, ja näitä Keravaa lähempänäkin löytyy tuolla pöydillä. Taitaa olla Lastalollaan 27. päivä syyskuuta lauantaina Vastavirta-niminen festivaali, jossa keskustellaan myös Venäjästä, rahasta, hyvinvointipalveluista, sodasta, rauhasta, monesta teemasta. Sillä ohjelmaa löytyy myös tuosta lehdestä. Mutta mä yritän nyt kuitenkin palata tästä mainoskatkosta takaisin tähän, että siis maanantai-klubin järjestäytyminen osuus loppuu nyt näihin kiitoksiin. Ja täällä voitte hyvin jatkaa istuskelua ja keskustelua vielä tämänkin jälkeen.